Rouva Mattila. Juu, olen. Joo, teidän miehenne tuotiin tänne venähtäneen ranteen takia. Niin, milloin kanssa häntä pääsisi katsomaan? No se ei valitettavasti ole mahdollista. Miksei? Rouva Mattila, me menetimme hänet. Mitä? Menetimme, olen pahoillani. Menetitte? Kyllä, mutta siinä ei suoraan sanoen ollut paljoa tehtävissä. Siis minun mieheni on... Valitan. Mutta sehän oli vain venähtänyt ranne. Rouva Mattila, me olemme lääkäreitä, emme ihmeiden tekijöitä. Miten se oli vaikea leikkaus. Miten vaikea? No, siinä oli hirvittävästi neuloja ja veitsiä ja erilaisia aineita. Aamun ensimmäinen leikkaus unenpöppäröistä, porukkaa leikkaussali täynnä. Ja kaiken lisäksi kännykkäni pirisi koko ajan. Kyllä te tiedätte. Minä haastan tämän sairaalan oikeuteen. Rouva Mattila, sanokaapas minulle, oletteko te koskaan operoinut venähtänyttä rannetta? En. En minäkään tätä ennen. Rouva Mattila, teidän täytyy muistaa, me emme ole jumalia ja todellisuus ei ole sairaalasarjaa. Mutta jos sillä on mitään väliä, niin voin sanoa, että miehenne kuolema oli nopea ja kivuton. No ei kuule ole mitään väliä. Hyvä, koska se oli pitkäkestoinen ja kivulias. Kuinka pitkäkestoinen? 3 tuntia 12 minuuttia tähän mennessä. Tähän mennessä? Niin miehen ei ole vielä kuollut, hän on kuolemaisillaan. Hän elää. Kyllä, mutta hän on aivan viimeisillään. Me olemme jo luopuneet toivosta ja aloittaneet tuhkauksen. Tuhkauksen? Kyllä, hänen jalkansa ovat jo tulessa. Mikä tuo oli? En tiedä, varmaan tuuletin. Laakkonen. Mitä? En osaa lukea. Ai niin. No, se on valitettavaa, mutta odotettavissa. Rouva Mattila, valitettavasti joudun kertomaan teille, että teidän miehenne kuoli ranneleikkauksen komplikaatioihin. Tarkka kuolinaika 14.25 ja tarkka kuolinsyy norsukivärin ampumahaava vasemmassa ohimossa. Pään päälle pudonnut 16 tonnin paino, tukehtuminen kumikanaan ja hukkuminen loppu. Mitä? Joo, siinä oli kaikenlaista kiirettä, joudumme improvisoimaan. Rouva Mattila, leikkauksiin sisältyy aina riskinsä, valitettavasti. Niin kai sitten. Saisinko nähdä ruumiin? Ei, se ei valitettavasti ole mahdollista. Miksi ei? Koska te järkyttyisitte siitä. Miksi? No, me Laakkosen kanssa piirsimme hänelle viikset. Mitä? No, vappu lähestyy. Näin juuri. Vaadin nähdä ruumiin! Hyvä on! Rouva Laakkonen. Minä olen Laakkonen. Niin oletkin. Rouva Mattila, jos se nyt on teidän oikea nimenne. Totta kai on. No, kunhan vaan kokeilin. Rouva Mattila, me emme menettäneet miestäni ranneleikkauksessa, emme ampuneet häntä norsukiväärillä, emmekä piirtäneet hänelle viiksiä. No sen me kyllä teimme. No viikset me piirsimme. Mutta vain toiselle puolelle kasvoja. Rouva Mattila, leikkaus onnistui, miehenne elää ja voi hyvin. Ranne mukaan lukien. Mitä? Kyllä, kaikki on kunnossa. Kaikki. Voitte mennä katsomaan häntä. Huone 214. Miksi te teitte tämän minulle? No me emme halunneet herättää teissä turhaa toivoa. Plus, jos totta puhutaan, niin teidän miestänne ei ole leikattu eikä leikatakaan 3 kuukauteen, sillä jonot ovat pitkät ja resurssit supistetut. Joten voitte ottaa miehenne mennä kotiin ja tulla takaisin 3 kuukauden päästä. Onhan se kuollut? Mitä on?